projekti, mitä on tullut tässä nyt työstettyä kuluneen vuoden aikana. Projekti, joka palkkani maksaa ja joka on siis päätoiminen työ, niin on tietenkin tämä Palo-hanke, STN-hanke, jossa me tutkitaan politiikan lyhytjänteisyyden ongelmaa ja kehitellään juttuja, millä sitä saisi pitkäjänteistettyä, mikä on hyvin ajankohtainen kysymys monella lailla. Ehkä se tässä kuluneen vuoden aikana tuli selkeämmin esiin nyt tämän ilmastopaneelin raportin myötä ja varmaan tulee vaaleissakin vähän näkymään, että tämän tyyppistä probleemaa on tässä nyt ratkaistavissa, ja Palossa me päästiin pitkälle tässä ensimmäisen vuoden aikana. Mä tein viime keväänä 30 syvä haastattelua ympäristöpolitiikan alalla, 24 valtiollisen tason asiantuntijaa, poliitikkoa ja 6 kuntatason tai Helsingin kaupungin tason, ja niiden pohjalta sitten rakennettiin laaja kyselytutkimus, joka toteutettiin nyt tässä loppusyksystä kansallisen poliittisen tai poliittishallinnollisen eliitin piirissä. Eli yksinkertainen ajatus oli vaan koittaa selvittää sitä, että kuinka pitkäjänteisiä yleisesti ottaen niin kuin politiikan suhteen on ihmiset, jotka tällaisissa korkeissa hallinto- ja poliittisissa viroissa toimii. Ja toiseksi ja ehkä tärkeämmäksi sitä, että kuinka pitkä- tai lyhytjänteiseksi he suomalaisen politiikan kokee. Kiinnostava havainto tähän liittyen on se, että ihmiset itse ovat hyvin pitkäjänteisesti ajattelevia politiikan suhteen, mutta he pitävät suomalaista politiikkaa hyvin, hyvin lyhytjänteisenä toiminnalta. Että tämä tulee olemaan se meidän iso juttu, mitä nyt sitten tänä vuonna tullaan paljon rummuttaan kaikenlaisissa tilaisuuksissa. Ja sen lisäksi, ja ehkä kiinnostavammin puhumaan niistä tekijöistä, jotka tämän meidän tutkimuksen perusteella aiheuttaa sitten tätä lyhytjänteisyyttä politiikassa. Siinä on aika paljon kiinnostavia niin kuin yksityiskohtia. Politiikan instituutiot, mitä meillä on, vaalikaudet, puolueittain jakautuminen, tietyn tyyppiset hallitusrakennelmat, maustettuna sitten ehkä tällaisella modernimmalla somepolitiikalla, tällaisella jatkuvalla hektisellä poliittisen toiminnan tyylillä, niin on omiaan tekemään politiikasta hyvin, hyvin lyhytjänteistä, mikä on hyvin kiinnostava havainto siihen nähden, että me eletään sellaista aikaa, missä politiikan pitäisi just päinvastoin olla, niin kuin pystyy katsomaan vuosikymmenten päähän, tekemään ratkaisuja, jotka vaikuttaa silloin, niin me ollaan tosi hankalassa ristiriidassa, mistä on tietyllä lailla aika vaikea nähdä ulospääsyä sen takia, että kun tämä hankaluus suurelta osin perustuu näihin meidän vanhoihin, hyvin voimakkaasti etabloituneihin instituutioihin. Meillä on vaalit, meillä on parlamentti, meillä on hallitus, jotka kisaa keskenänsä jatkuvasti. Meillä on 4. valtiomahti, joka raportoi, joka on nyt sitten laajentunut vielä käytännössä koskettaan kaikkien kansalaisten toimintaa sosiaalisessa mediassa. Nämä on sellaisia tavallaan fundamentteja, mistä on hankala, en sano päästä eroon, mutta mitä on hankala korjata siihen suuntaan, että pystyttäisiin ottamaan tämä pidempi aikaväli huomioon. Toisaalta meillä on Suomessa on asioita, voisi sanoa kansainvälisessä katsannossa, aika poikkeuksellisiakin juttuja, jotka kyllä sitten toisaalta edesauttaa vahvasti pitkäjänteisyyttä. Meillä on hyvin ammattimainen, tavallaan niin kuin hyvin pitkällä aikajänteellä toimiva hallintokoneisto, joka on hyvin vahvasti kytköksissä politiikkaan valmistelupuoleen. Eli me saadaan tavallaan sieltä kautta sellaista pitkäjänteisyyttä tälle toiminnalle. Sitten tietenkin ihan tällaisena niin kuin spesiaaliorgaanina meillä on tulevaisuusvaliokunta eduskunnassa, joka on täysin ainutlaatuinen instituutio. Missään muualla maailmassa ei ole tällaista parlamenttivaliokuntaa, joka
käsittelisi tämän tyyppisiä aiheita tämän tyyppisellä tavalla. Ja siihen liittyen sitten meillä on aika vankasti etabloitunut kansallinen ennakointiverkosto, jossa sitten yhdistyy ministeriötasoa, eduskuntaa just tulevaisuusvaliokunnan kautta ja niin poispäin. Eli tavallaan me ollaan kuitenkin niin kuin verrattain aika hyvässä tilanteessa suhteessa moniin muihin maihin. Mutta tästä me nyt sitten tämän vuoden aikana raapustellaan iso nippu erilaisia raportteja ja pidetään meteliä ja pyöritään varmasti myös täällä eduskunnalla aiheen tiimoilta ja koitetaan täällä saada järjestettyä tapahtumia, että päästään keskustelemaan tästä aiheesta. Joo, saatiin justiinsa päätteeseen pitkä datankeruuprojekti, joka on osa tällaista suurempaa tai todella suurta kansainvälistä aineiston keruuhanketta. Tutkitaan puolueorganisaatioita, niiden tällaisia perustietoja, keräillään puolueiden toimintakertomuksista, puolueiden säännöistä ja koodataan tämmöiseen yhtenäiseen viitekehykseen, eli että pystytään vertailemaan maita sitten myöhemmin. Tämän hankkeen nimi on Political Party Database Project, sitä johtaa professori Susan Scarrow Houstonin yliopistossa Yhdysvalloissa, ja se kerää nyt tähän toiselle kierrokselle 41 maata ja 250 puoluetta, eli se on massiivisin tämän tyyppinen datakeruhanke, mitä koskaan on maailmassa toteutettu. Joo, Suomessahan on tähän Ruotsi-esimerkkiin verraten, niin kuin näitä vaaleja on jo pitkään käsitelty sillä lailla rinnakkain, että mitä Ruotsissa tapahtuu, niin tulee tapahtumaan Suomessa. Ja luulisin, että tämä on kiinnostavin kysymys siinä, että miten perussuomalaiset onnistuu nousemaan täältä jakaantumisensa jälkeen. Ja mun henkilökohtainen veikkaus on jatkuvasti ollut se, että kyllä he tulee kyllä nousemaan sieltä. Ja olen jo kauan aikaa sitten sanonut, että tulevat ottamaan yli 15% kannatusta. Ja sanotaan näin, että mitä pidemmälle tilanne kehittyy, niin sitä niin kuin, en sano varmemmalta, mutta mahdollisemmalta vaikuttaa se, että näin voi todella tulla tapahtumaan. Että he on nyt lähtenyt nousemaan gallupissa jo. Gallupissa heidän kannatustaan perinteisesti aika heikosti pystytty ennustamaan, mikä ilmeisesti johtuu siitä, että heidän äänestäjäkunta on jossain määrin sen tyyppistä porukkaa, että heillä on tämmöinen vähän krooninen aliedustus näissä mielipidetutkimusten otannoissa, eli niin, tämä huomioon ottaen ja se, että tilannetapahtumat, mitä on käynyt Oulussa näin poispäin, nyt pelaa aika vahvasti siihen suuntaan. Sitten voi ehkä tulla itärajan takaa jotain tukea tähän hommaan vielä, että sitä en tiedä missä muodossa se tulee tapahtumaan, mutta kaipa se on suhteellisen hyvin tiedossa, että sieltä on pyritty erilaisiin länsimaisiin vaaleihin vaikuttamaan nimenomaan sen suuntaisesti, että tällaiset oikeistopopulistiset voimat pärjää paremmin. Eli veikkaan kyllä, että sieltä tulee kolmosjytky niin sanotusti, että ei varmaan ihan samassa mittakaavassa kuin mitä aiemmat jytkyt, mutta koska se näiden suurten tai keskisuurten puolueiden välinen tilanne ja se kenttä on tasoittunut tässä nyt vuosien varrella pikkuhiljaa sen näköisesti, että tavallaan kaikkien kannatusluvut, eihän tällä hetkellä gallupkärkikään ole kuin parinkymmenen pinnan mailla, mutta mutta se varmaan on siinä nyt ainakin yksi sellainen juttu, mikä liittyy vaaleihin, mikä ehkä tulee varmaan olemaan taas jollekin yllätys, mutta verrattuna Ruotsiin, niin sitten se, jos ajatellaan hallitusneuvotteluja, niin sittenhän se ei ole lähellekään samantyyppinen ongelma
siis sen hallituksen kokoamisen kannalta, koska meillä on tämä perinne muodostaa näitä superisoja koalitiohallituksia oikeiston ja vasemmiston kesken. Eli siinä missä Ruotsissa se aiheutti hankalan pitkän lukon ja on muuallakin Euroopassa aiheuttanut tuon tyyppisiä ongelmia, niin Suomessa ei sitä samantyyppistä ongelmaa ole. Siitä syystä johtuen, että meillä on A, ensinnäkin tämä perinne tehdä näitä sekahallituksia, ja sitten toiseksi myös meillä on perinne ja meillä on esimerkkejä, historiallisia esimerkkejä ihan läheltäkin siitä, kuinka populistit on otettu mukaan hallitustoimintaan. Että sellainenkin mahdollisuus tässä on olemassa, joskin se näyttää aika paljon epätodennäköisemmältä nyt, kun perussuomalaiset on Jussi Halla-ahon johtamana useimpien arvioiden mukaan siirtynyt pikkusen oikeammalle kaiken kaikkiaan. Eli se on ehkä tällä kertaa vähän epätodennäköisempää, että perussuomalaiset päätyisi hallitukseen, mutta kuitenkaan se ei millään lailla se ei estä hallituksen muodostamista tai edes hankaloita sitä ollenkaan, että hallitus kyllä saadaan Suomessa ihan varmasti muodostettua perinteisten voimien kesken.